Aha, tuolla on taas laiva, mutta mitä nää on? Oh, tuolla on joku hieno luuranko. Hello, mä oon Pakpa ja nyt jatkuu tämä mainimu Minecraft risuaita 8. Ja mä oon täällä Illager paikassa, minkä mä löysin viimeksi. Oho. Kumpikaan meistä ei äsken osunut, mutta minulla on parempi sihti kuin hänellä, muha. Älä nyt siirry! Tämä on hyökkäys, bum! Tämä on hyökkäys, bum! Tämä on hyökkäyksistä mehukkain, älkää kidetkö minua! Minä teillä ei mitään oikeutta kiteä minua, kun minä hyökkään teidänkin. Hello, my friendos! Nice to meet you! Au, badabadiba! Tadaa! Kukkuu! Onks kaikki? Typerrykset. Oh! Oh my god! Missä on Creeper? Jaa. No Creeper, haluatko tehdä sen, mitä sä tulit tekemään? Au! Mistä toi ampuu mua, tyypit? Mistä mua ammutaan? Miksi mä vaivautuisin meneen noiden säännöillä, kun mä voin mennä näin niiden taloon? Hohoho. Tuuppas tänne vaan. Hehe. Hän tipahti ihan alas asti. Eli mä oon saanut ilmeisesti tämän vallattua kokonaan itselleni. Täydellistä, täydellistä. Täällä on vähän rautaa. Aika kökköä. Kaljaa. Hei, mulla on taas tällainen täällä. Mä en edes huomannut. Okei. No, nyt mä voisin ehkä syödä tämän, koska mulla ei ole inventooria nyt lähellä. Emeraldia. Mulla on ihan kököt housut, mutta nyt mulla on tosi kivat housut. Kuin mikäkin. Wow. Tää paikka lellii mua. Tyypit, mä en saa mennä alas täältä. Oh my god. Hei, oli tosi mahti pleissiä silleen. Kiitti teidän kamoista. Ja sit täällä on nää kaksi muuta taloa, mikä on piti luutata. Hehehe. Oikein tää koko video alkoi silleen. Luuttaa sitä, luuttaa tätä. Hunter, I'm here. Hän yrittää voittaa mut miekkailussa. Hei, kuule, mua ei voiteta miekkailussa, you stupido. Sä et yritä voittaa mua tässä kaksin taistelussa. Sä yrität hävitä mulle. Mitä noi on? Me mennään siihen pian. Mä menen suoraan yläkertaan. Nuolia lisää. Oi, omenaa. Oi, piffiä. Tää on jotenkin niin miellyttävää, miten paljon ruokaa teillä on. Niin kuin, thank you very much. I like you guys. Pikaa. Meillä on vielä neljäs paikka tutkittavana. Mä käyn ihan pika heittämässä tota. Täällä on taas tää ansa. Hyplä. Mutta tota, mä käyn heittämässä nää sinne. Ainio, tullaan toikin talo vielä. Tyypit, musta tuntuu siltä, että tää ei olekaan niin pika. Täällä on aivan liikaa tutkittavaa. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, että kylä. Missä mun apinakoti on? Kiviboss apina, voi. Okei, hei. Tänne tulee taas välitalo. Se apinatalo onkin liian kaukana. Mä haluan löytää sen bossin, joten mulla ei ole minkään sortin mielenkiintoa mennä tässä välissä kotia. Ja sitten mä haen... No, mä hain varmaan kameran ulkopuolella nämä kamat, koska ketään tuskin kiinnostaa nähdä, kun mä juoksen miljoona kertaa näissä mun waypointeissa hakemassa mun jälkeen jättäneitä tavaroita silleen. Tuskin pitää super... Mikä? Hei, kuka rakenti tänne dirttimöki just? Pas kodikas mökki, mikä tää on? Se oli sieni. No hei, täällä on sänky. Tämä mökki. Mulla ei edes kattoo täällä vielä. Hello! Minä olla täällä. You gonna die, koska minä tappaa teidät kaikki. Te ette ole tervetulleita tänne enää. Te lähditte täältä alueelta, joten tää on nyt mun alueesta tyhmät. Ne kaikki tuli mun perässä ulos täältä, oh stupid. Kuku! Ää.
Pysy vaan siellä. Psst. Hän on spavnannut maailman tyhmimpään paikkaan. Taas tää arkku pukaa. Kiitän. Ja sitten, täältähän saa kaiken maailman nuo. Okei, power is mine. Jää sinne vaan, mä en auta sua, koska te ootte pylypäitä. Miksi mä ottaisin pylypäitä? Nyt mennään sitten tutkimaan tätä täällä. Toivottavasti täällä ei ole mitään kauheita hirviöitä. Tätä ei ole suunniteltu oikein loppuun asti. Tää on aika creepy deepy deepy. Aha. Mä en tiedä, haluanko mä olla täällä enää. Kukuu. Kukuluru. Okei, onks täällä joku bossi vai eiku? Onks noi niitä tavallisia kimaltelevia? Nähän on niitä tavallisia kimaltelevia mustekaloja. Oh, diamond! Täällä on ihan kivoja juttuja. Minne mä olen? Aha! Eli se, joka tästä on mennyt, on tippunut kuolemaansa. TNT-tä. How not nice is that? Ja sit täällä on ametistia, niinku semmonen oho. Hei, mä en oo... Mitä? Mä en oo ikinä nähnyt... Mitä? Mikä ametisti esi... Mitä? Musta tuntuu siltä, että mä löysin jonkun piilopaikan, koska mikään ametisti esiintymä ei ole noin iso. Hei, tässä on tää tyhmää gold-kiveä, mun on pakko kerätä sitä. Koska mä haluan tehdä sen portaalin. Mä haluan koittaa, että pystyykö sen Varden portaalin tekemään sinne Varden alueelle, että mä pääsin sieltä niinku pois. Ah, mistä sä nyt tulit? Hei! Ei saa säikytellä. En mäkään tuu tehdä selän takaa tolla tavalla öykkärimäisesti yhtäkkiä. Ja zombi, mä kuulin sun ääniä. Mä en kaipaa sua täällä, koska mulla on joku maailman harvinaisin emeraldi-esiintymän rikkominen menossa. Siis miten paljon näitä on tässä? Oh my... Mitä? Tää vaan jatkuu ja jatkuu. Kelpais, jos timantista löytyisi samanlainen esiintymä. Okei, sieltä voi tippua joku vielä mun päälle. Ei, tää on... Wow. Tää on ilmeisesti jonkin sortin ametysti... kaivanto. Täällä on hehkumarjoja, omenia. Mä just tein lisää soihtuja. No täällä on sitten tämän pai... Taas buka. Voi... Halleluja! Noniin, mä sain se auki. Mulla on joku... vuosisadan pahin laki äsken. Okei. Laitetaan nämä omituiset lihat ja nämä. Okei. Looks good. Ja matka jatkuu sinne ihme kurpitsa-alueelle, koska täällä on niitä outoja kurpitsoja, kun tästä menee suoraan. Tää omenapuu. How lovely is that? Mäkin haluan omenapuun. Mun pitää hankkia omenapuu. I'm so sorry, omenat. Mutta mä halusin omenapuita mun kotiini. Tuolla on tommosia omituisia kurpitsakasoja. Siis niitä on ihan sika paljon, niitä on tuolla. Wow, mitä? Täällä on tosi oudon näköisiä puita. Miksi nämä kurpitsat on näin? Onks joku kasannut ne näin? Onks siellä sisällä jotain salaista? Mitä? Tää? Anteeksi, mitä? Tää peli siis yrittää väittää mulle, että kurpitsat kasvaa puussa. Kurpitsat ei kasva puussa. Tää on joku sika cool kurpitsa-alue. Ai, siellä on taas tommoinen talo. Noin, ja sit otetaan tää bukista lootaa. Buki! Kiitän. Mikäs merilevä mulla oli siinä? Banana arrow! Oi, toikin on tervetullut. Ja matka jatkuu, inventori tyhjänä, perfecto! Jatketaan tähän suuntaan. Ja toivon mukaan löydetään se hiekka-alue niinku. Mä en siis ymmärrä, se on niin helppoa yleensä löytää se hiekka-alue. Mutta nyt... mä en vaan löydä hiekka-aluetta, mä löydän niinku ihan kaikkea muuta. Esim. Kurpitsoja. Aha, tuolla on... Jaha, tuolla on oikeesti joku luurankojen niinku...
Luurankokauhujen laiva, wow. No kyllä on omituinen kirjasto, jollakin on snäksejä täällä. Mitä tää puu on? I want that. Se on tuota sateenkaaripuulta, mitä? Se on kirjallisesti rainbow. Mut joo, nyt mun pitäisi ryppyillä. Onks näis pavnereita? Mitä? Se ratsastaa delfiinillä. Cool. Smoke on the water. Tyypit on aivan sikakestäviä. Löysinkö mä jonkun bossin vahingossa? Niinku bossin siinä mielessä, että... Mikä on teidän kestävyys? Siellä on taas mobi väijymässä mua. I don't like that. Mobi, go away. Mun pitää löytää sotasuunnitelma, miten mä pääsen tälle laivalle. Mulla on nuolia niin paljon, että... Mä sniputtelen täältä nää kaikki hemmot, jotka ilmeisesti on koodattu siten, että... Kattokaa ne, miten tyhmiä ne. Kuinka kestävä sä oot? Au. Oi pylly, miten paljon niitä. Ja mun pitäisi niinku nää kaikki sniputtaa täältä. Ehkä me teemme sitten niin, että mä en sniputa niitä, vaan me mennään täältä silleen sneaky-deaky-deakisti. Okei, nyt mä oon. Mikä tämä on? Vaidis? Player head! Täällä on siistin näköisiä pelaajan päitä, mitä? Kukuu! Siinäkin on, onks noinkin joidenkin päitä? Onks sekin jonkun pää? Tai ne on niinku NS-päitä, se esittää varmaan jotain kanuunan kuulla. My daddy. Hei mun reaktio on identtinen sun kanssa. Mä olen pois täältä. No superpahoja. Mikä sä... sä oot se kauhea myyjä. Okei, mikä sä oot? Pitäisikö tääkin tehdä silleen, että mä tuun tänne? Ja ilmeisesti mä joudun taas tyhjäämään mun inventooriani. Eli jos te kyläläiset ette mindaa, niin mä rakennan taas talo numero 4. Ja sit mä voisin haluta joltain... Thank you! Mä tarvitsen sänkyä enemmän kuin sinä. Et seuraa minua. This is my bed, you stupido. Mä oon tehnyt jo 2 säilytystaloa tänne. Kauhea rääkyminen. Siis mä yritän vaan löytää sellaista isoa hiekka-aluetta. Kattokaa miten kauas. Täällä on mun koti. Ja nyt mä oon oikeesti näin kaukana jo. Ja täällä on näin paljon kaikkea, mitä mun pitää mennä niinku takaisin päin edes takaisin. En tiedä miksi lähdin uiden, mut mä voisin silti niinku... Onks toi jäätä? Tuo näyttäis olevan jonkun puun randomit juuret kellumassa. Tuolla on taas laiva, mutta mitä nää on? Täällä on toi palloja. Onks noi niinku ilmatiiviitä? Pystyykö tuo hengittämään vai onko siellä vettä? Teidän on aika lopettaa täällä herääminen. Ai, siellä on arkku. Mä en tiennyt, että toi on arkku. Mitä te osaatte uida? Hyi kamala. Tyypit, ne osaa uida. Toi näyttää luonnottomalta. Vain me pelaajat saamme uida. Come on. Te ette saa uida. Se ei ole luotu teitä varten. Joo, uikaa vaan pois. Uida, psuida. Osaatko sä uida? Toi on niinku tommonen söpöpallo, missä on niinku pieni vene sisällä. Tässä on nää kaikki oudot pallot. Eli outoja palloja plus Illager-laiva. Koska mä oikeasti haluan löytää sen hiekka-alueen nyt. Okei. Mä löysin hiekka-alueen. Jos täällä ei oo sitä bossia missään, niin mä ihmettelen suuresti. Okei, tää sisällä ei oo mitään. Se näytti vaan niin mehukkaalta, että siellä olisi jotain, mut nope. Tää on valtava hiekka-alue. Jos mä en täältä löydä sitä dyllyyliä, niin sit mä en löydä sitä ikinä. Käärmeitä. Tuolla on joku hieno luuranko. Kattokaa. Oi, siellä on. Kuka nykii? Tai nyityttää. Niin, mikä spawneri siellä on? Huski spawneri. No me ei haluta... Sinua ei nyt kaivata täällä, koska mä haluan nää kullat. Jaha, täällä on vähän enemmän kultaa. No, kaipa sillä jotain tekee. Mitä siellä on? Hei, mä löysin ne! Let's kill them with fire! Miten noi tapetaan, tyypit? Musta tuntuu siltä, että ne ei hyökkää mun kimppuun. Mun ilmeisesti pitää... Mun pitää niinku... Dabadii! Jump, jump, jump! Okei, jump, jump, jump!
Noin. Niin. Ukele, bukele, kukele, kukele, bubububu. Okei. Okay. Täällä ukakakakakaka myös. Mut joo, siinä oli se maskihemmo, mitä mä metsästin ja luulin, että se on joku jättiläinen, joka jyrää mut, mut se olikin niinku... Ehkä ei tyypi edes puhuta tosta äskeisestä. Mä luulen, että se on joku superhemmo, joka jyrää mut niinku one-shottina. Mikä se oli? Kaikkea muuta, paitsi superhemmo, joka jyrää mut one-shottina. Ai jaa, joo. Mä katsoisikin, mikä se on, se onkin lintu, okei. Täällä on norsu. Täällä on elefantteja sun muita siistejä. Täällä on kenguruita. So cute. So cute. Mä en nyt tiedä mitä sanoa. Mä olen niin kuin... Mä nyt laitan tänne kylä. Mä odotin tältä ukalabukalagukalalta. Mä odotin enemmän. Ja mitä mä sain? Muistakaa painaa motivaatiolla, että tilastaa kello päälle tältä rasvais. Bye bye!